Huomenta, venemessut 2026, 3. päivä tässä pikkuhiljaa aluillaan. Tänä aamuna olisi tarkoitus käydä hieman tätä meidän mallisto läpi, eli mitä veneitä meillä on messuilla ja minkälaisia varustevaihtoehtoja näihin veneisiin on saatavilla. Eli tässä nyt ensimmäisenä lähestytään Suomi 44 messuveneenä. Se on varustettu 30 Tohatsulla ja siihen on laitettu tällä hetkellä meidän myydyin varustevaihtoehto, eli taakse keskelle ohjauspulpetti ja pulpetin etuistuimella, jolloin tässä saadaan mukavat istumapaikat 4 henkilölle. Tässä veneessä on myös kaidesarja, joka on lisävaruste, patjasarja, se on myös lisävaruste, ja sitten tässä on myös takaselkänoja lisävarusteena. Tosiaan se venemalli näissä 44, jota eriten myydään tällä varustetasolla. No toisena veneenä täällä messuilla on Suomi 47. Tämä on varustettu niin sanotulla perusvarustetasolla, eli tässä on 40 kone. Tähän on laitettu kaapeliohjaus. Normaalistihan näissä veneissä on aina hydrauliohjaus. Tässä on myöskin turkkipinta maalattu harmaalla värisävyllä. Tuon värisävyn voi sitten asiakas tarvittaessa halutessaan valita myös muusta sävystä. Pulpetti tässä on tämä meidän vakiopulpetti keskellä takana. Ja tästä veneestä puuttuu sitten oikeastaan kaikki lisävarusteet. Tämä on ihan niin sanottu perusvene. Sitten messuilla on mukana tämä meidän uusin malli, eli tuplapulpeteilla varustettu 47. Ja tässä veneessä on nyt kattavat varusteet samalla, eli jos lähdetään tuolta keulasta liikkeelle, niin veneessä on varsin mukava etutila. Eli pulpettiratkaisu mahdollistaa sen, että myös tänne eteen jääpi tilaa. Tässä sopii 1-2 henkilöä istumaan. Sen jälkeen, jos mennään tuohon pulpettien tyköön, niin täällä on tosiaan niin 2 henkilölle suojassa tuplapulpetti, ja tuplapulpettien taakse jää vielä väliä tilaa takapenkillä istuville, ja periaatteessa tässähän 4 tai 5 ihmistä niin pienimuotoisesti myös seurustelee, että jos haluaa sitten vapaa-aikaa viettää vesillä tässä muodossa. Tämä on tämä meidän uusin konsepti, mitä käytetään, ja on jatkossa saatavilla takakuomu. Ja tosiaan tuohon pulpettien väliin tulee sitten semmoinen 2-osainen ovi, jolloin tästä saa niin hyvinkin suojasan sitten tuolla huonommassakin kelissä kulkemiseen. Mutta jos palataan tuohon ihan alkuun, eli 44, niin meillähän tosiaan tarjotaan 2 runkovaihtoehtoa, eli tämä 44 ja 47. Ja näihin runkovaihtoehtoihin sitten tarjotaan molempiin 6 erilaista pulpettivaihtoehtoa. Eli käytännössä asiakas voi valita niin kuin 2 runkoa, ja sitten niihin runkoihin pystytään räätälöimään asiakkaalle käyttötarkoituksen sopiva pulpettiratkaisu, mikä tietysti tekee näistä sitten monipuolisen veneen mökkikäyttöön, kalastuskäyttöön, vapaa-ajan käyttöön. Eli siinä mielessä niin aina kannattaa tutustua tähän mallistoon, ja samalla kun tutustuu, niin miettiä sitä, että mikä olisi se oma pulpettiratkaisu, ja siitä hyvin mielellään sitten aletaan hioa sopivaa pakettia jokaiseen käyttötarkoitukseen. Mutta tällä hetkellä ollaan täällä 2026 venemessuilla. Nämä jatkuu 15.2. asti, joten tervetuloa tähän meidän osastolle tutustumaan meidän Suomi-mallistoon ja tekemään kauppaa nyt kovilla messutarjouksilla.